Keväällä Venäjän rajan yli voi pyrkiä jopa satoja ihmisiä päivässä hallitus pelkää ja Suomessa ei tällä hetkellä ole lakia, joka edesauttaisi heidän käännyttämisessään takaisin. Ja uusi käännytyslaki pyrkii juuri tähän, mutta se on oikeudellisesti äärimmäisen vaikea ja Vasemmistoliitto onkin jo kertonut, että puolue vastustaa tätä hallituksen lakiesitystä. Paikalla nyt Vasemmistoliiton Merja Kyllönen, tervetuloa. Kiitos. Ja kokouksen Jukka K. pro puheenjohtaja. Tervetuloa. Hyvää huomenta ja kiitos. Jukka, kerropa nyt ensin tästä tiivistä, että miksi hallitus haluaa tämmöisen uuden käännetyslain? No, jokainen varmasti tietää, mikä tilanne tuolla rajalla Venäjän suuntaan on. Eli me olemme joutuneet sulkemaan kokonaan rajan Venäjän suuntaan, koska Venäjä käyttää tätä niin sanottua välineellistettyä maahantuloa hybridivaikuttamisen välineenä ja siellä on tavallaan vaarassa syntyä hallitsematon tilanne mikäli ei nyt pidetä rajaa kiinni. Ja, ää, tässä käytetään hyväksi ää, häikäilemättömällä tavalla meidän hyvän tahtosta järjestelmäämme, jos, joka siis velvoittaa lähtökohtaisesti kaikki turvapaikkaa hakevat ottamaan prosessiin ja ää, me tiedämme, milla, millainen prosessi se on. No nyt kuitenkin, kun tämä on tällaista järjestettyä toimintaa, niin kyse ei Näkemykseni mukaan on aidosti hädänalaisista ihmisistä, pääsääntöisesti ainakaan, niin. vaan, vaan nä tässä on niin muut syyt niin, taustalla ja pyrkimys vahingoittaa mm -hmm. suomalaista yhteiskuntaa. Sen takia Kyllä. Tämä, tämä pitää estää tämä ilmiö. Merja, minkä takia vasemmistoliitto Miksi te vastustatte? No, jos puhutaan siitä rajalaista ja rajamenettelylaista niin kuin rinnalla, mitä oli esimerkiksi edellisellä kaudella tulossa jo eduskuntaan, niin lainsäädäntöä voi toki laatia myöskin perustuslaillisin perustein ja noudattaen niitä kansainvälisiä sopimuksia, kansainvälistä oikeutta, Euroopan peruskirjaa. Ja meidän puolue kyllä lähtee niin kuin lähtökohtaisesti siitä, kuten eduskuntaryhmäkin, että Suomessa noudatetaan perustuslakia. Ja kun ajatellaan myöskin tätä kokonaisuutta, se lainsäädäntö on siinäkin mielessä haastava, että se asettaa yksittäisen rajavartijan niin sellaiseen asemaan koko tässä niin kuin prosessiarvioinnissa. Että jos jotain sitten isompaa hässäkkää tulee, niin myöskin rajavartioiden oikeusturva on yksi iso asia, mistä mun mielestä pitäisi pystyä puhumaan tämän asian yhteydessä laajemmin kuin mitä vielä on tehty. Kyllä. Jukka, millä tavalla tämä on ristiriidassa lainsäädännön kanssa? Tämähän on ihan julkilausutustikin ristiriidassa sekä kansainvälisten säädösten että perustuslain. No tähän äskeiseen ensin, että tämähän ei ole millään tavoin tasolla helppo asia, että on vaikea asia, mutta se ei ole mikään syy jättää tekemättä, että siitä huolimatta, että on vaikeaa ja tässä on haasteita, niin on, on tämä tilanne pidettävä hallinnassa, että saadaan tämä haitallinen ilmiö estettyä. Mutta tota, jos nyt en, huomautan, että en ole kansainvälisten sopimusten asiantuntija, mutta mun käsittääkseni ainoastaan EUn turvapaikkadirektiiviä ellei nyt ihan väärässä ole, niin muistaakseni 16 pykälä siellä niin kuin määrittää tästä palautuskiellosta, ja se on oikeastaan se ainoa kohta, mitä, mitä tässä rikotaan, että äh, esimerkiksi Geneven pakolaissopimuksessa ei velvoiteta Suomea ottamaan Venäjältä ketä tahansa turvapaikkaprosessiin. Ei siellä tällaisia säädöspohjia ole, että tässä on vähän mun mielestä liioteltu tätä kansainvälisten sopimusten Roolia toki ne määrittävät meidän toimintaa, mutta meillä on myös oikeus hakea niihin uusia tulkintoja. Mm. Meidän täytyy katso, tarkastella uudella tavalla, miten, miten ne meitä velvoittaa ja tuota, erityisesti sitten esimerkiksi tämä EU-turvapaikkadirektiivi, niin minun tulkintani on se esimerkiksi, koska nämä ihmiset, jotka sieltä Venäjältä nyt, tai jota sieltä työnnetään, ovat saaneet viisumi Venäjälle, he eivät ole vaarassa Venäjällä, eli Venäjä on heille turvallinen maa ja lähtökohtaisesti tällaisessa hmm. tilanteessa heillä, heidän turvapaikkahakemuksiaan. Mun mielestä ei tarvitse ottaa käsittelyyn lainkaan, vaan voidaan todeta, että, että hakekaa turvapaikkaa Venäjältä, jos olette kotimaassa ne uhan alla. Kyllä. Merja, mikä se vasemmistoliiton keino sitten on, jos sieltä aletaan puskea kymmeniä, satoja, kymmeniä tuhansia ihmisiä Suomen puolelle? No ehkä tässä olennainen kysymys on myöskin se, että, että jos me tehdään tämmöinen lainsäädäntö, joka ei noudata niin kuin, tätä perusoikeusjärjestelmän mukaista toimintamallia, niin sehän poistaa meiltä myöskin rajalta mahdollisuuden suorassa siinä rajakontaktissa hyödyntää esimerkiksi meidän eurooppalaisten kumppaneiden Frontexin työntekijöitä, koska he eivät tule siihen rajalle tekemään työtä, jossa he rikkovat Euroopan, Euroopan unionin peruskirjaa. Tämä on nähty jo Puolassa, tämä on nähty Unkarissa. He voivat tulla sinne niin kuin tavallaan meidän maa-alueelle taustatueksi, mutta he ei voi silloin myöskään osallistua niin kuin tähän kokonaisprosessiin. Ja me ollaan lähetty aina siitä, että kun me ollaan osa tätä eurooppalaista perhettä niin silloin kun puhutaan hybridivaikuttamisesta tai puhutaan ihmisten välineellistä, välineellistämisestä maahanmuuttoprosesseissa, niin meillä pitäisi kyetä yhdessä Euroopassa niin rakentamaan ne järjestelmät niin, että ne kestää. Koska se, mitä Venäjä haluaa tässä tilanteessa, mihin se hybridivaikuttaminen pyrkii, on siihen, että me tuhotaan itse se meidän arvoperustainen järjestelmä. Me tuhotaan se oikeusvaltioperusta ja sillä pelolla lietsoen, siis sitähän tässä nyt haetaan, haetaan nopeita ratkaisuja meiltä poliitikoilta, jotta me pelon vallassa tehdään asioita. Mutta kysyn edelleen, että mikä se on se vasemmistoliiton keino, jos siellä aletaan puskea kymmeniä tuhansia ihmisiä maisteroidujen kautta Suomeen? Mitä no siis meidän, meidän rajajärjestelmähän on toiminut tähänkin asti. Meillä on ollut tilanteita aiemminkin jo, jolloin meille on tullut, muista maista ihmisiä, tuhansia. Niin 2015 ja me pystytty, oli tämä niin, pakolaiskriisi. Kyllä, kyllä. Ja me ollaan pystytty vastaamaan siihen ihan laillisen järjestelmän mukaan. Mutta nythän se olennainen kysymys tässä on se, että jos raja on kokonaisuutena kiinni ja kun kesä tulee – niin puhutaan tavallaan niinku sitä laittomasta maahantulosta, että kuinka iso riski siitä on, että näiden rajaylityspaikkojen ulkopuolelta lähdetään työntämään ihmisiä tänne. Jukka, äh, selitä sinä, että mikä se turvallisuusuhka ihan konkreettisesti on, joka perustelee näin vahvojen, näin järeiden keinojen äh, käyttöönottoa ja jopa lain rikkomista. Lee Anderson tätä teiltä esimerkiksi perää. No jos käytetään... Merja puhui tässä, että voi jopa kymmeniä tuhansia tulla tai tämmöinen luku oli, niin näin voi olla tai voi olla vielä <coughs> enemmänkin, että jos tällainen väylä syntyy. Satoja tuhansia. Niin, väylä syntyy, niin kyllä se sana kiirii tonne kau kaukomaille ja sieltä sitten aletaan hyödyntää tätä ja tulijoita riittää, ne eivät lopu. Satoja tuhansia niinkä. Niin, en, en, en minä tämmöisiä lukuja osaa sanoa, mutta että tulijat eivät lopu, mm. että se, se, se on valitettava tosiasia, että se riski tälle on erittäin suuri ja on selvää. Me näimme jo, miten se kuormitti se 2015-2016 suomalaista yhteiskuntaa. Toki siitä selvittiin, mutta ei siitä ilman vaurioita selvitty. Että, että, meillä on ihmiset on hyvinkin harmissaan, siis kansalaiset tästä tilanteesta. Ja se on aiheuttanut merkittävän kustannustaakan osaltaan Suomelle. Ja kun me muutenkin painimme aikamoisissa talousvaikeuksissa. Ja nyt jos kymmeniä tuhansia nyt taas tulisi yhtäkkiä, niin ensinnäkin se aiheuttaa kymmeniä, ellei satojen miljoonien kustannukset Suomen valtiolle. Se epävakauttaa yhteiskuntaa kaikin puolin. Se lisää tätä eri puraa täällä politiikassa ja niin edelleen. tähän tietysti Venäjä tällä mahdollisesti pyrkiikin, mikäli antavat tämän ilmiön jatkua. Siinä mielessä Kyllönen on oikeassa, että meidän pitää löytää kansainväliset EU-tason tai mielestäni jopa laajemmankin tason ratkaisut, joilla tällaiset ilmiöt estetään, mutta ne eivät tehdi nyt tähän hätään. Sen takia mm. tässä pitää toimia, ei voi olla tekemättä nyt tässä tilanteessa, vaan tämä pitää estää tämä tilanne, jotta voidaan sitten kehittää pidemmällä aikavälillä sellaiset keinot, millä tämä pysyvästi hallitaan, mikäli, mikäli tämä ilmiö Venäjän suunnalta jatkuu. Ja oikeastaan tästä Frontexista mm. vielä sanoisin sen, niin Missään olosuhteessahan mun käsityksen mukaan Frontexin työntekijät eivät osallistu maahantulon estämiseen. He osallistuvat tilanteen hallintaan, eli se tarkoittaa sitä, että he rekisteröivät niitä turvapaikkahakemuksia niiden henkilöiden osalta, jotka ovat Suomeen päässeet. Eriä turvapaikanhakijoita säätelevät että nämä kansainväliset sopimukset tehtiin aikana, jolloin tämmöistä hybridivaikuttamista ei ole, joten ne eivät tunnista tätä uhkaa. Mm. Niin mitä sinä ajattelet siitä, että, että tavallaan nämä, nämä on vähän niin kuin ajastaan jäljessä nämä sopimukset, joihin nyt Suomi sitten mm. tai, tai joihin kyllä, te haluatte kyllä. tukeutua? Kyllä sopimukset on ajastaan jäljessä, mutta jos ajatellaan se, että onko se ajassa myöskin, myöskään se reagointi. Et jos me, me synnytetään nyt sellainen mielikuva, että tämä rajalaki on niinku se ratkaisu tähän ongelmaan. Mutta todellisuus siellä rajalla on kuitenkin kiinni pitkälti myöskin siitä, että onko se vastaanottava maa halukas ottamaan sitten sen niinku takaisin painettavan ihmisen vastaan. Ja tämä ei ole niin yksinkertainen juttu, kun meille annetaan ymmärtää. Me sanotaan, että rajamiehet voi siellä rajalla ilmoittaa, että tämä nyt ei olekaan soveliasta, että te ette voi tulla tänne. Mutta mitä sitten, jos naapuri ei olekaan halukas ottaa näitä ihmisiä takaisin vastaan? Mm. Mitkä on ne menettelyt, mihin rajamiehet voi ryhtyä? He voi sanallisesti kertoa, että teidän pitää mennä takaisin sinne, mistä te tulitte, mutta jos siellä ei oteta vastaan, jäädäänkö siihen välitilaan, mikä on sitten niinku se ratkaisu, mm. pakotetaanko ihmiset palaamaan? mitä se tarkoittaa sitten myöskin niin kuin naapurin puolelta. Lähdetäänkö, laitetaanko heidät säilöön ja lähdetään neuvottelemaan venäläisten kanssa, että otatteko te takaisin, laitetaanko säilöön ja lähdetään neuvottelemaan niiden kohdemaiden kanssa, mistä ihmiset tulee. Aika usein nämä tulijat on ollut ainakin tähän asti Jemenistä, Afganistanista, Syyriasta, jonne se palautusprosessi ei ole todellakaan niin kuin osaan paikkaa edes mahdollinen. Niin. Et, et tavallaan niinku se, kun kysyit sitä mun mielestä hyvin, että miten me ajatellaan, miten tämä toimii, niin jos me halutaan antaa Venäjälle viesti, niin mä oon itse pohtinut jopa sitä, että miksi me ei sitten ilmoiteta, että et me laitetaan, laitetaan niinku meidän turvapaikanhaku Moskovan suurlähetystöön. Että et jos Jukka se on se, että me halutaan antaa vahva viesti venäläisille, että nyt riittää tämä touhu, niin... Niin uskotaanko me oikeasti, että se on se viesti on se, että me saadetaan rajalainsäädäntö, joka on niin kuin vastoin niitä pelisääntöjä, mihin meidän oikeusvaltio on niin kuin perustaltaan rakentunut. Tossa... Enkä mä sano sitä, etteikö meidän tarvi oikeasti korjata näitä kansainvälisiä lainsäädäntöjä ja tehdä niin kuin iso remontti koko tähän niin pakolaisen maahanmuuttopolitiikkaan EU- ja kansainvälisellä tasolla. Kyllä. Tuota, niin, tuossa oli ihan hyviä kysymyksiä Merjalta, että mitä sitten, jos sieltä tulee tulija tai, tai sitten useita tulijoita ja, ja tuota, he, heitä yritetään käännyttää sieltä rajalta, he menevät sinne Venäjän puolelle, sinne ei pääsetä enää, niin mitä sitten, kun siinä käytetään vai, vai mitä? Niin Nyt pitää ymmärtää, että e, e, tässä niin kuin, eihän tämä, tämäkään, mitä hallitus tekee, niin ei se ole mikään pysyvä ratkaisu, joka ratkaisee kaikki turvapaikanhaun ongelmat kerta vastaa heitolla. Vastaat tähän kysymykseen. Niin, sit tarvittaessa pitää myös estää tuleminen. Vaikka väkivalloin? Käännö, siis voimaa, se ei ole väkivaltaa, vaan se on voimaa käyttämällä. Eli mitä se ja tarkoittaa? Se tarkoittaa He... sitä, että fyysisesti estetään tulemasta Suomen rajan yli. Eli kannetaan heidät niin, Tai takas. kun estetään tulemasta Suomen rajan yli. Joo, se Ja tuota niin, jos niin kuin tähän tähän lisäisin vielä, että tämä on niin haaste, mitä me tässä käsitellään, niin tämä liittyy siihen laajempaan, isompaan ongelmaan. Että koko tämä turvapaikkajärjestelmä on niin kuin mun mielestä upgradeauksen tarpeessa. Eli, eli, se ei toimi siten, kun pitäisi, että nämä ihmiset maailmalla pyrkii Eurooppaan töihin, hakevat itselleen parempaa tulevaisuutta, mikä on sinänsä ihan, ihan legitiimi pyrkimys. Kyllä ihminen saa tavoitella itselleen parempaa työpaikkaa, parempaa tulevaisuutta ja, ja uusia asuinseutuja, mutta se, että äh, ikään kuin feikataan, että ollaan turvapaikanhakijoita, niin se on väärin. Ja nythän me tiedetään jo nyt, että meidän turvapaikkajärjestelmää, siis en tarkoita pelkästään Suomen, vaan koko lännen turvapaikkajärjestelmä, erityisesti Euroopan turvapaikkajärjestelmää, käytetään häikäilemättä hyväksi näiden myös näiden pyrkijöiden toimesta. Kaikki on varmasti täh, tästä pitää, samaa mieltä. Tämä pitää niin Kyllä. korjata. Kyllä. Eikö Merja-Valtion... Päätehtävä, perustehtävä, ihan kaikkein tärkein tehtävä on pitää huolta kansalaistensa turvallisuudesta. Kyllä, mutta se, miten se tehdään, niin se on niin kuin tässä ydinkysymys. Tehdäänkö se niin, että se oikeasti niin kuin vahvistaa turvallisuutta? Se kuva, mikä tästä nyt niin kuin syntyy, että työnnetään väkisin johonkin. Me, me on nähty se, että Puolan rajalla on tapahtunut näin. Syntyi välitila, jossa oli satoja ihmisiä ikään kuin, niin kuin sellaisessa limpossa, jossa ei ole niin kuin ratkaisua, ei takaisin menoa, eikä, eikä menoa sinne, mihin oltiin, oltiin niin kuin pyrkimässä. Ja mitä ne ehkä... ihmiset sitten, mitä heille tapahtui siellä? No hehän oli pitkään siinä niin kuin, tavallaan myöskin paikallisten ihmisten avunvarassa niin, että ihmiset sinne yritti saada niin kuin ruokaa ja vettä, lääkkeitä, apua ja, ja tämä on niinku ehkä semmoinen niinku katastrofikuva, mitä mä en ainakaan niinku alueihmisille ihmisille niinku näin myöskään minään turvallisuusratkaisuna, että me päädyttäisiin sellaiseen tilanteeseen, että meillä olisi satoja ihmisiä siinä rajalla niinku odottamassa, että pääsisi jonnekin, jos naapuri ei ota vastaan eikä me oteta vastaan, niin jossakin vaiheessa se tulee kyllä se kysymys, että mitä me niinku sitten toimitaan ja miten me toimitaan ja noudatetaanko me niitä pelisääntöjä. Ja tullaan siihen ydinkysymykseen, jos meillä on tässä Euroopan rajojen läheisyydessä erilaisilla leireillä 35 miljoonaa ihmistä, jotka voidaan käyttää välineellistämiseen, jotka on haavuttuvassa asemassa, koska ne leirien olosuhteet eivät ole kovinkaan kummoset, niin eihän, eihän se voi olla niin kuin Jukka sanoi, niin yksittäinen lainsäädäntö ei tätä ratkaise, mutta se, että meillä pitää olla myöskin ajateltuna se lainsäädäntö, mitä tahansa me nyt tehdään, niin niin, että mitä tapahtuu sen jälkeen, jos tulee näin, mitä sen jälkeen, miten me voidaan turvata, että se meidän raja on oikeasti turvallinen, eikä sinne siitä ei mm. tule mikään säilytyspaikka ihmisille, jotka etsii parempaa elämää. Mä, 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 työtä. mä kysyn vielä Jukka, niin. sulta vaan sen, että, että mitä tämmöisessä tilanteessa sitten tehdään, että jos sinne raja-alueelle, sinne vyöhykkeelle kahden valtion välillä käytännössä jää näitä ihmisiä, jotka ei soistu, ei... ei, ei pääsee kumpaankaan maahan? Se on, mitä mitä hallitus? Niin, se, se on siis hankala tilanne tietenkin, ja, ja siihen ei yksi käsitteistä ratkaisu ole, mutta... Mutta mut siis on... täytyyhän tämmöinen asia olla mietitty ja tukea. Tällaista... Joo, ja mietitään, mietitään mut, kyllä, mutta... Mutta kerro nyt, että mitä niille ihmisille tehdään. Niin, joo, Venäjä voi esimerkiksi päästä heidät omalle puolelle, ja pitää muistaa, että tämä on Venäjän aikaan saama tilanne. Että miksi, miksi se olisi Suomen velvollisuus sitten niin kuin ratkaista Venäjän aikaansaamia ongelmia. Ja sen, että, että, että tuota, tässä... Niin kuin, Mikään niinku näistä, mitään sellaista yhtä yksittäistä ratkaisua tähän ei ole, vaan me tarvitaan niinku kokoelma erilaisia toimia, koska ne tilanteet, joita siellä rajalla voi tulla, ovat erilaisia. Ja, ja, ö, en usko, että niinku yhtä yksittäistä ilmiötä vaan tapahtuu, vaan me tulemme näkemään eri, erityyppisiä tilanteita. Et me tarvitaan rajamenettelyä, jossa ihmisiä otetaan – prosessiin ja, ja heidän asiansa tutkitaan siinä nopeasti rajalla. Sitten me tarvitaan tätä hätätilanteesta, tätä fyysistä estämistä, ja me tarvitaan sinne kunnon järeitä aitaa, taktisesti tärkeisiin paikkoihin. Niin me tarvitaan nopeasti asennettavaa tällaista niin kuin aitaa, joka tilanteen mukaan pannaan, pannaan, pannaan sinne ja tällaisia keinoja. Mm -hmm. Mutta tietenkin, tietenkin, tätä lainsäädäntöä pitää kehittää. Että se, mitä nyt tehdään, niin tämän, näkisin, että on niin kuin nämä on ensimmäisiä askeleita tämän tilanteen hallinnassa. Mutta siitä on fundamentaalisesti eri mieltä, että tässä niin rikottaisiin räikeällä tavalla nyt kaikkea mahdollista Ähm, ihmisoikeussäädöstöä, niin kuin Meri antaa ymmärtää, että ei, ei tämä rikota. Hallitus itsekin tässä lakiesityksessä ei, usean, usean, kertaa, että tämä... Ei, mieltä. ei rikota tässä. Toki, toki mennään, mennään, sinne tulkinnan rajoille, mutta minun mielestäni niin, niin, niin ei tässä niin kuin, fundamentaalisesti mitään periaatteita rikota, vaan tässä myös osaltaan varmistetaan se, että ihmisoikeudet Suomessakin toteutuu jatkossa ja kyetään ylläpitämään tätä yhteiskuntaa, jota nyt uhataan tällä tavoin. Ja tästä sen asiasta takia mä oon kyllä eri mieltä. Mä oon pannaan, lukenut pannaan sen 75 tuota. sivua ja siinä on melkein joka toisella sivulla kuvattu, kuinka haasteellinen tämä on. Kyllä, se, se, sivulla se, sivulla se on haasteellinen. Kyllä, joo, en minä sitä kiistäkään, että tämä on haasteellinen, mutta tässä haetaan sitä uutta. Mä kysyisin sulta vielä, että kuten sanoit, on 35 miljoonaa ihmistä tuolla, joita voi välineellistää. Et jos tällaisia massoja alkaa tulla, niin, niin mikä se on se vasemmistoliiton keino? Mitä te aiotte tehdä sellaisessa tilanteessa? Nythän hallitus yrittää kuitenkin pitää maan turvallisena. jotta, jotta näitä no, ihmistä... Oikeastaan tätä keskustelua on käyty siitä vuodesta 2015 ja sitä ennenkin. No, se Meillähän se pitäisi se olla. Se, no, se keino on se, että meillä on oikeasti sekä eurooppalaiset että kansainväliset pelisäännöt asialliseen ja lakiperustaiseen maahanmuuttopolitiikkaan ja pakolaispolitiikkaan. Milloin ne saadaan? Monta vuotta no, menee. Ja mitä äh, tehdään sitä odotellessa? No, Eikö sitä odotellessa voitais se voitaisiin? Saa Joo, siis se on tavallaan, myös. tavallaan tämä on niin kuin, siis helppo heittää, että mä ratkaisen tämän asian. Jos mä olisin ratkaissut tämän asian, niin meillä ei olisi 35 miljoonaa ihmisen pakolaisleirejä. Siis Mutta olennaista jos on se, että kukaan ei halua tällä hetkellä auttaa oikeasti niin kuin missään. Täytyyhän teillä olla joku vaihtoehto sitten, että mitä sitten tehdään, jos näin on. kerroin, että jos me halutaan antaa viesti Venäjälle, niin kuin mä oon tästä niin kuin hallituksen rivien väleistä lukenut, että halutaan antaa vahva viesti. Mm. No, miksi me ei uskalleta kertoa Venäjälle, että me... me tota niin, Otetaan, otetaan käyttöön sellainen keino, että Moskovan konsulaatissa on meidän niin, kuin, suur, niin, tai Moskovan suurlähetystössä otetaan vastaan turvapaikan. Mitä sinä sanot, miksei tällaista voi ottaa? Kiinnostava ajatus. Ja, ö, tästä on ollut ollut joissain käänteissä puhettakin, ja mm, en tiedä, miksei hallitus ole tätä pohtinut, mutta ö, en, en ole. täytyy sanoa, että nyt en ole, en ole tämän ulkoministeriön, tämän hallinnan alan osan asiantuntija myöskään. että Miten se olisi mahdollista, mutta periaatteessa kai tämäkin kannattaisi selvittää, koska olisihan se niin kuin sitten selkeä viesti myös. Niin ja siis tavallaan kun puhutaan hybridivaikuttamisesta, niin iso kysymys on se, miten vaikutetaan vaikuttamisen kautta myöskin niihin ihmisiin, jotka päätyvät siis salakuljettajien kuljettamaksi maksettuna rahalla niin kuin sieltä leireiltä tänne. Mm -hmm. Koska heille on synnytetty mielikuva, että täältä voi saada työpaikan, täältä voi saada uuden elämän, täältä voi päästä Eurooppaan muualle sukulaisten perheiden luokse. Osalla on niin kuin läheisiä täällä Euroopassa jo valmiiksi. Ja miten me niin kuin voimakkaammin vaikutetaan niin informaation vaikuttamisen kautta? Koska Venäjähän on siinä älyttömän taitava. He tekevät koko ajan sitä informaation vaikuttamista myöskin pakolaisleireillä, mutta myöskin afrikkalaisissa kumppanimaissa, Lähi-idässä. Toki rikkoakseen myöskin sitä eurooppalaista rintamaa, joka on nyt niin kuin Ukrainan tukena vahvasti. Eli tässä on niin kuin paljon sellaisia isoja kuvioita, jotka mun mielestä pitäisi niin kuin vähän laajemmassa kuvassa katsoa, kun me tehdään lainsäädäntöä. Tämä, tämä on todella, todella vaikea lainsäädäntö. Tämä pitää mennä läpi perustuslakivaliokunnan ja tämä pitää mennä läpi eduskunnan. Ja jos vihreät kääntyy tätä vastustamaan, vasemmistoliitto vastustaa jo ja siihen tarvitaan muutama kansanedustaja päälle, niin laki ei mene läpi. Mitä sitten tapahtuu? No jaa, se on hyvä kysymys. Toivon todellakin, että tämä, tämä saataisiin eduskunnassa läpi ja nopeasti, mutta, mutta jos, tämä, ei jos tämä ei saada, niin sitten varmaan takaisin piirustuslaudan ääreen ja hallitus sitten yrittää keksiä toisenlaisen ratkaisun ja kehittää tätä tätä. Pakettia, että useampi sen sitten hyväksyisi. Onko löydettävissä ratkaisua, joka ei olisi ristiriidassa näiden kansainvälisten sopimusten ja perustuslain kanssa? No siis vallitsevan ilmapiirin perusteella, niin, niin me, meidän on tulkittava uudella tavalla näitä kansainvälisiä sopimuksia. Mun mielestä ne ei ole ristiriidassa, vaan ne on uusia tulkintoja. Niin, mutta onko löydettävissä jotain sellaista ratkaisua, joka kävisi myös vasemmistoliitolle ja vihreille ja myös hallitus olisi tyytyväinen? No, älä, älä, minulta, kun sitä pitää kysyä nyt täältä vasemmistoliitolle. Mä voin, mä voisin niin. kertoa, että viime kaudella oli tulossa jo eduskuntarajamenettelylaki. Niin, joka joka, tämä joka oli lainsäädännön. Lakia, missä vaiheessa miettä, jos siltä pohjalta lähdettäisiin neuvottelemaan, niin voitaisiin olla erilaisissa tilanteissa. Että kyllä tässä on niin kuin kädenojennusta. Mä haluan korostaa, että vasemmistoliitto ei ole missään vaiheessa sanonut, että me ei olla valmiita mihinkään. Mutta me ei olla valmiita rikkomaan perustuslakia. Mm -hmm. Ja lähtökohtaisesti se, mikä oli rajamenettelylaki viime kaudella, niin siinä ei lähdetty siitä niin, mennä. Ei tässä se, perustuslakia niitä, olla rajamenettelylaki siis tarkoittaa siis nopeutettua, no, nopeutettua niin. prosessia siellä rajalla, niin missä vaiheessa se nyt on ja Mut voisiko se, siitä olla apua? Niin siis se on osa tätä Kyllä. pakettia nyt tälläkin hetkellä, mutta siis se on yksi suppea keino, joka ei riitä sellaisenaan, ei riitä se, tämä se. ilmiö on niin laaja, me tarvitaan näitä Moninaisia keinoja. Lainsäädännön lisäksi tarvitaan myös rahaa sinne, jotta sitä aitaa voidaan sitten rakentaa taktisesti järkeviin paikkoihin ja niin edelleen. Että tuota, rajamenettelylaki oli, oli niin kuin oikeastaan siinä vaiheessa semmoinen ensimmäinen askeli, jos, jolla ikään kuin virittäydyttiin tähän ö, tilanteeseen, mutta tuota, se ei, se ei niin kuin keinona ole ri, yksi riittävä. Et mikään yksittäinen keino ei ratkaise tätä asiaa. Et me tarvitaan semmoinen työkalupakki ja sitä, hmm. siitä on nyt kyse niin yksittäisesti. Tota, Vihreät ja SDP ja RKP ja, myös keskusta vielä pohtivat tätä lakia lain käyttöön ottoa, mutta Vasemmistoliitto sanoi heti kättelyssä, että ei käy meille. Miksi te ette halunnut tutustua tähän lainsäädäntöön paremmin ennen kuin teette päätöksen? No me on luettu se laki heti kun se tuli, heti kun se tuli niin kun julkiseksi ja lähti lausuntokierrokselle niin mä väitän, että meidän eduskuntaryhmässä varmasti kyllä iso enemmistö on lukenut koko sen paketin. Mutta ette odottaneet esimerkiksi lausuntoja ja asiantuntijalausuntoja? No se, että sä käyt läpi 75 sivua, jossa melkein joka toisessa lauseessa kuvataan sitä, kuinka haastava tämä on meidän perusoikeusjärjestelmän kannalta ja kuinka tämä haastaa koko tämän meidän systeemin ja sen, mikä on kansalaisten oikeusturvaksi rakennettu. Mm niin eihän se voi olla päätöksentekijän lähtökohta. Ei Et tietenkään, me, mutta niinku, on poikkeuksellinen tilanne myöskin. Joo, mutta niin tästä on käynyt ilmi, niin meidän eduskuntaryhmässä aina – käydään asiat läpi niin, että mitä sitten tapahtuu, mitä sitten, jos siellä rajalla ei toimikaan se, miten on ajateltu, mihin se johtaa, mihin tilanteeseen se asettaa rajavartijan, mitä se tarkoittaa virkavastuulla toimivalle ihmiselle, mitä se tarkoittaa sille kansalliselle turvallisuudelle ja turvallisuuden tunteelle, jos se prosessi ei toimikaan, miten on niin kuin ajateltu. Eli ehkä me ollaan liian monimutkaisia tähän päätöksentekoon, mutta me mietitään myöskin niitä seurauksia, me mietitään myöskin sitä niin kuin hmm. pidemmälle menevää systeemiä siellä, Rajaseudulla ja mitä se tarkoittaa niin kuin isommassa kuvassa. Kun tämä ei ole vaan niin kuin semmoinen, että me säädetään laki, lätkästään se vastuu rajamiehille ja odotetaan, että huha, hei, homma hoituu. Mm. Se pitää tietää oikeasti ja analysoida myöskin niitä riskejä ja uhkia, mitä siitä syntyy, että toimitaan uudella tavalla, vaikka ajateltaisiin, että tämä on niin kuin nopea reaktio. Ja sen takia mä sanoin, että jos tämän lain tarkoituksena on lähettää vahva viesti Venäjälle, niin se vahva viesti voi tehdä toisellakin tavalla. Ja mä toivoisin, että niitäkin keinoja uskallettaisiin tarkastella. Mm. Ne voi olla ehkä meidän diplomaattisista näkökulmista niin kokonaan uudenlaisia. Ja vaikea myöskin ajatella, mitä se tarkoittaa sille viimeisellekin hippuselle, jotain diplomaattista suhdetta, mitä Ai, meillä voi olla jäljellä. Niin. Mä näkisin, että tämä laki ei ole mikään viestintäväline, vaan tämän tarkoitus on estää tämän haitallisen ilmiön tapahtuminen ja mm. sen siltä osin, kun ei pystytä estämään, niin sitten hallitsemaan tilannetta. Mä kysyn yhden tämmöisen nippelitiedon tästä, jota on, on kyseenalaistettu, kun tätä voidaan säätää kuukausi kerrallaan, eikä ole määritelty mitään maksimimäärää, että kuinka monta kertaa tätä voi, voi säätää, niin kuinka monta kertaa. Voiko tätä niin jatkaa ihan, ihan niin loputtomasti? No näin no, tulkintani mukaan, siis niin kauan kun ne valit, olosuhteet vallitsee, niin, niin sitten voida, voidaan jatkaa. Ja vielä tähän Merjan aikaisempaan puheenvuoroon, niin sinänsä niin tämä tarkoitusperä ja toimintatapa, mitä Merja kuvasi, on ihan ylevä. Ja näin, näin voisi toimiakin. Mutta se ei nyt auta tässä tilanteessa, että jätetään tekemättä ja odotetaan vuosikausia jotain EU-prosessia, jonka seurauksena syntyy sitten uusi tulkinta nykyisistä... Tilanteesta. Nyt meidän pitää tehdä tämä itse, meidän pitää kantaa nyt itse vastuuta Kyllä. omasta rajasta ja omasta maasta ö, ja Suomen pitää tämä, nyt tässä hetkessä hoitaa tätä asiaa. Tämä laki voidaan ottaa käyttöön, kun, kun on tuota, puhutaan ö, vaarasta kansalliselle turvallisuudelle mm. ja poikkeusoloille, niin miten nämä olot määritellään? Öö, no siinä sitten öö, se on tilanne sidonnaista, öö, eli, eli sitten meillä on, on viranomaiset... Öö, suojelupoliisi, rajavartiolaitos, poliisi tässä tilanteessa, jotka tuottaa tietoa siitä rajatilanteesta. Sitten tehdään, hallitus tekee arvion siitä, että äh, mikä se uhan taso on ja mikä, mikä on sitten tilanne yksityiskohtineen ja äh, TP Utva sitten tämän, tämän todennäköisimmin linjaa sitten, että nyt tilanne on se, että nämä valtuudet on syytä ottaa käyttöön ja sen jälkeen sitten ne käyttöön otetaan. Sinä sanoit, että sinä olet huolissasi rajavartioston oikeusturvasta, niinkin. Kyllä. Niin, minkä takia? No juurikin sen takia, että jos syntyy se tilanne, että me työnnetään takaisin, vastaanottaja ei ota, ihmiset jää välitilaan, se kestää pidemmän aikaa, synnyttää myöskin aika vahva epävarmuuden niissä ihmisissä, jotka on tulossa. Ja mitä pitempään se tämmöinen niin kuin Välitila kestää, niin sitä vaikeammaksi se tilanne siinä rajalla muodostuu. Niin. Ja kun puhutaan siitä, että kuka päättää voiman käytöstä, minkälaista voimaa käytetään, millä tavalla työnnetään ihmisiä takaisin ja mitkä on prosessit sitten niin kuin jatkon suhteen, niin ne pitää olla selvillä. Mm. Ei se voi olla se vastaus semmoinen, että, että jos multa yksittäinen rajavartija vaikka kysyy, että, että mitä tapahtuu sitten, jos näin, että mikä No, me selvitetään se sitten. Mm. Et, et, et se on niin kuin ihan oikeasti, kun sä virkavastuulla siellä toimit, niin kyllä sun pitää tietää, niin kuin mitä ne prosessit sitten etenee myöskin jatkossa. Ja meidän lainsäätäjinä pitää olla tietoinen siitä, mitä se kaikki tarkoittaa ja mihin se kaikki voi johtaa tällä hetkellä tämä tämmöinen Menettely voi kestää jopa vuosia. Niin miten se sitten pystytään tekemään siinä, kun tämä laki ottaa tosiaan huomioon haavoittumat ryhmät, niin miten se yksittäinen rajavartija voi siinä sitten, sitten päätellä, että jos ei vaikka yhteistä kieltä ole? No onhan siellä tähänkin asti pärjätty, vaikkei yhteistä kieltä ole. Siis ei tässä rajantulijoita nyt niin kuin yhtäkkiä alat tulla, ja ei olisi koskaan ennen tullut. että meillä on raja toiminut aina hyvin, rajavartiolla on hyvä ammattitaito tilanteiden hoitamiseen. Ja nyt, nyt niin kuin tässä ehkä enemmän nyt keskitytään siihen, että miten hallitaan tällaiset niin kuin ennakoimat tilanteet, jos esimerkiksi massalla yritetään tulla. Ja tämä on kyllä varmasti vaikea tilanne sitten, sitten käsitellä, käsitellä sellainen, että jos suuri väkijoukko väkivalloin yrittää Suomeen hyökätä, ja, ja kun sitä joudutaan esimerkiksi voimakeinoin sitten estämään se hyökkääminen Suomeen, että ö, mitä siinä tilanteessa tehdään, mutta että siinä tilanteessa, se on, se on, valitettavasti näin, että sellaista täydellistä ratkaisua tässä ei, ei sitten ole, mutta että lähtökohta tietysti on sitten varmasti myös se, että jos, jos niin kuin äärimmäisen hädänalaisia tapauksia on, on, niin niitä tulee tarkastella myöskin, mutta tota, se on hyvinkin tilanne että sellaista nyrkkisääntöä on vaikea tästä. Tuleeko sinne sitten rahoitusta lisää hallitukselle rajavartiostolle? Hallitukselta lisää rahoitusta heille. Sy syytä olisi varmaankin tässä kevään budjettiprosesseissa tätä asiaa tarkastellaan, että en ole nyt nähnyt viimeisimpiä arvioita siitä, että millaisia kustannuksia tämä aiheuttaa lisää rajavartiolaitokselle ja poliisille myöskin. myöskin ja tuota, mutta totta kai täytyy ne kattaa, että tämä asia on sellainen, mikä pitää hoitaa. Se tarvitaan lainsäädännön lisäksi myös rahaa. Mm. Uskotteko, että EU ottaa tämän huomioon nyt sitten uudessa lainsäädännössään ja millä aikataululla tämä voisi tulla voimaan ja tavallaan tämä, että, että, että näitä, näitä turvapaikanhakijoita käytetään välineellisesti? Ja tuleeko tästä Euroopan unionissa uusi normaali? No meillähän on nyt uusi komissio tulossa, tulossa ensi kesänä vaalien jälkeen, niin se mikä, mikä on meidän niin kuin, tärkein tehtävä nyt on painaa edunvalvonnallisesti sitä eteenpäin, että tämä kokonaisuus uudistetaan seuraavan komission työkaudella. Millä aikataululla ja, se voisi tulla? No sehän voi tulla sitten muutamassa vuodessakin, jos näin halutaan. Sehän tarkoittaa sitten myöskin niin EU-yhtenäisyyttä siinä, mutta mä en niin kuin usko sitä, etteikö tähän ole halua, koska meillä on useampi EU-maa, johon tämä on kohdentunut. Mm. Ehkä isompana nyt niin kuin Unkari, Puola, Suomi. Valtion Baltian maat. Valtion maat. Mutta tavallaan niinku, tämä ei ole sellainen asia, joka koskettaisi vain yksin meitä. Mutta se, minkä takia mä sanoin siitä niinku, tavallaan oikeusturvakysymyksenä myöskin meidän virahaltioiden, työntekijöiden, niin kun Jukka sanoit siitä, että pitää löytyä niinku, rahaa, niin ehdottomasti meidän täytyy löytää myöskin taloudellista resurssia, jotta me voidaan kouluttaa, opastaa, ohjata meidän rajaviranomaisia myöskin mm -hmm. siihen, koska jos maahanmuuttoviraston tehtävät siirtyy niin rajavartioille, niin ei se voi olla sellainen, että annetaan a ja hoitakaa homma kotiin, vaan, vaan niin kuin se, että meillä on oikeasti, niin kuin, mä haluaisin, että me pystyttäisiin niin kuin poliittisena puolueena käymään sellainen neuvonpito, että mikä on oikeasti se oikeudellisesti kestävä, toiminnallisesti kestävä ja koko tätä kokonaisturvallisuutta palvelava toimintamalli, millä me mennään eteenpäin. Ja kyllä mä väitän, että jos me, jos me halutaan tässä toimia, niin meidän täytyy myöskin naapurille se viesti mm -hmm. niin antaa, että tämä ei ole nyt niin kuin se toimintamalli. Kyllä, Juk. Niin, täytyy, täytyy tota, nyt tässä todeta, että jos tarkastellaan tätä ilmiötä EU-tasolla, niin tilannekuva eu ei ole yhtenäinen tällä hetkellä. Että eri, mitä kauemmas mennään tästä EU-itärajasta, niin ehkä sen vähemmän niin kuin ymmärretään näitä poikkeuksellisia toimia. Eli voi olla, että EU mutta, ei edes muuta... Niin, sanoisin näitä. nyt asian näin, että meillä on kesäkuussa EU-vaalit, et toivon, että EU-kansalaiset ja suomalaiset äänestää valtaan sellaiset poliitikot, jotka laittaa tämän asian kuntoon. Se on vaalien jälkeen nimitetään uusi EU-komissio, ja toivon, että siellä on sellainen komissio, joka ottaa tämän asian sitten vakavasti ja alkaa tätä tätä. Ja sitten panna parlamentti, koska parlamentilla on ihan yhtä lailla... No siis sopia. jo parlamentti, mutta sitten sen, sen pohjalta syntyy komissio ja No niin. Näin, että, tässä, et kyllähän tästä niin kuin vaalikysymys tästäkin voidaan saada. Tai itse asiassa tämä varmaan onkin, että, että, mun mielestä niin tällä tavoin jokainen suomalainen voi vaikuttaa siihen, että saadaan niin isossa mittakaavassa asia jollain aika kuntoon. Mutta sitä odotellessa emme voi levätä laakereilla, vaan sitä odotellessa meidän pitää tehdä Suomessa näitä toimia, mitä nyt yritetään tehdä. Mielellään vielä kestävästi ja toimivasti. Kiitos teille, Herasväki. Ja kiitos, kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!